Siinä on apukuskin lattian toi kulma. Vähän on jo tohon tehnyt. Siitä on vähän kynsinyt auki. Tuossa on alla palkki. Sitten tuolla on aukkoa tehty. Hitto lattia melkein valmis tältä apukuskin puolelta. Tuonne tarvii vielä vähän peltiä ja sitten pääsee tänne alapuolelle. Seuraavaksi tuolta se näyttää. Sitten toi sisähelma eka ja sitten toi palkki. Aika homma.